Ohjelma sisältää kohtauksia, joissa ihmiset altistuvat nöyryytyksen vaaralle ja totaaliselle kärjistämiselle. Ohjelma ei sovi herkille katsojille. Suomen puolustusvoimat eikä Kalun opettajat ole mukana ohjelman teossa. Kokelaat ovat saapuneet leirille, joka tulee mittaamaan heidän fyysistä ja henkistä kestävyyttä sekä koulutuksen tasoa. Leiri tulee viemään heidät äärirajoille, eikä kouluttajat tunne armoa. Asento! Mä oon Kirsi Koskihaara. Mua ei pelota mikään, mut mua vituttaa ympäristöongelmat. Kyllähän tämmönen kokemus vähän jännittää, että on nyt jo aikaa kun mä oon itse ollut abiturienttina, että siis se voi olla kyllä aika vaikeaa päästä tästä läpi, kun laitan oppilaat itsekin tekemään nämä omat sanakokeensa. Se on vähän siinä, että pääseekö läpi. Siis ihan hyvin mielin mä oon tulossa tänne leirille, että enemmän mietin vaan sitä, että varmaan lähden aika aikaisessa vaiheessa, kun onhan noilla miehillä parempi fysiikka ja se niinku fyysiset ominaisuudet on aika paljon paremmat kuin itsellä, vaikka on tullut treenattua. Eli se siis oli Samuel jotain. Joo, vaikka laitais itse sillä päin, että se on Sienkiewicz. Kyllä mä suoriudun paremmin kuin kaikki muut tällä leirillä. Täällä on pakko olla joku, joka näitä hommia pyörittää. Mä oon vaan niin kiitollinen, että mä saan olla täällä. Mä oon tällainen humble äijä. Tää on erityisjoukkojen leiritys. Tää leiri tulee testaamaan teidän henkistä ja fyysistä kestävyyttä. Ja sit siitä sun lähet mun perään ja me lähdetään suorittamaan ekaa tehtävää. Ei oo! Pitäkää väliin! Kokelaat siirtyvät nyt ensimmäiseen tehtäväänsä. Tehtävänantona on kirjautua abittiin onnistuneesti ja läpäistä bubble shooter. Seuraavaksi teillä on edessä teidän elämän vaikein koe. Nyt sitten kirjaudutte sinne abittiin ja suorittakaa siellä valmiiksi oleva tehtävä. Tässä on vähän lasku- ja noususuhdanteet. Tollon pitää sijoittaa, tollon ei. Tähän menisi joku bassonia tosi hyvin. miksi tää ei nyt toimi? No joo, katsotaan vaikka, että se voisi tehdä ehkä paremminkin näin päin. Sydäneistä autosta on absoluuttit 0,7 yhtään. Se pärjää kyllä ihan itekin. Tässä nyt kävi näin. Kyllä mä tiesin Teemun olevan musiikkimiehiä, mut abittimusa ei saa. Ei kai se alkanut vielä!
Hei, täältä löytyykö täältä yksi paikka? Ei, toikin on perkele varattu. Ei täällä nyt oo paikkoja. Meikä parkkeeraa nyt täällä. Näin mielestäni. Ei kai se alkanut vielä! Kerkesin paikalle. Eiks niin? Mä pääsen vielä mukaan. Mulla ois täällä kyllä sun lappu, mut tää taisi olla tässä. Seuraavaksi kokelaat siirtyvät kentälle. Kentällä suoritetaan aamujumppa, joka kokelaiden tulee suorittaa onnistuneesti. Asento! Seuraavaksi suoritetaan aamujumppa. Te kaikki vittu kuuntelette, mitä täällä ohjeistetaan. Ja kukaan ei luovuta. Ja 10 punnerus saa suorittaa. Kouluttaja, mä en oikein pysty. Mun kynnet menee pilalle. Noni 6-7, lappu tänne. Voisiko tän vielä korvaa vaikka tarraa? Ei, ala mennä. Okei guys, kyllä se nyt oli semmonen homma, että kynnet oli tärkeimmät, kuten leidityksen läpipääsy. Nää maksoi kumminkin 20. Mikä on punnerus? Mutta jos tää näyttää nyt kyllä niin vitun säälittävällä, et eiköhän tää ollut tässä. No porrattiin. Mä himaa siitä. Porukka kyllä suoriutui niin huonosti, että tekis mieli ottaa banaani ja Paljon on 1+1. Joo, en tiedä, kun ei tota liukutitkin, mutta saa kysyä chattia kuitenkin. Vielä yksi tommonen saan pantiksi viinipullo. Me kouluttajat tullaan nyt tarkistaa teidän kaikkien varusteet. Jos sieltä löytyy jotain epämääräistä, niin se on sitten ulos. Samuel Mikälie! Mitä nää on? Sä oot vittu apulaisrehtori, mitä sä teet täällä? No, minulla on liian hyvät paperit tähän hommaan muuta. No niin, ala mennä. Herregud! Nää ei nyt kyllä kuulu suunnistukseen. Min hobby. Antaa olla, mä en ymmärrä ruotsia sen enempää. Helvete! Että mä en saa näitä ottaa mukaan tänne. Mä en tiedä mikä näiden varusteiden kanssa on. Heitäänkö nämä varusteet vai jonkun kokeillaan tosta ikkunasta? Harmi vaan, että ollaan 3. kerroksessa. Mitä helvettiä täällä on? Raamattia. Pams. Hei, ootteko kuullut? Mä avaan teille aaraa. Luukkaan 12, sä 13. Lukekaa. Miksi tää on sun mukana? Mä olen uskomies. Se on mun iltaluettava. Mikä sä oot ajattelemaan, että taisi ruokaa tällaisella leirillä? Nyt tää pelleily loppu. Voitko selittää? En. Jos sä et nyt ymmärrä, että tää perseily saa loppua, niin sillä tunnustaa leirit. Yksi niistä on mun kilpikko. Tää helvetti. No niin, nyt kun varustet on tarkastettu, te jaetaan 2 ryhmää. Alfat ja Bravo. Sitten me lähdetään niillä suunnistaa, okei? Saa suorittaa. Kestipäs se kauan. Eiks näitten herrojen nyt pitäis kantaa daamien reput? Kyllä ne lihakset on niillä naisillakin, että voit kantaa sen repun ihan niitä sinne kotiin nyt, että... Joo. Ala laputtaa. Siis kyllähän mulle tuli yllätyksenä, että täällä niinku daamienkin pitää jotain tehdä, että ajattelin, että herrat hoitaa vaan mun puolesta. Där borta! Där! Valkoinen monsteri. Tuolla on pokesto! Tekee melkein energiajuomaa nyt. Siellä on pokesto! Vi går där! Mennään jo. Mennäänkö? No mennään.
Joo, jätkät ja Kirsi, ei tarvii ihan niin tosissaan nyt kuitenkaan ottaa, että... Tuolla on nyt Pokemon, mun on pakko vielä nappaa se. Eiköhän se ole Sami tästä mentävä. Tietenkin. Kyllähän se voisi olla Sami, mutta ei vaan kerrota kellekään. Ois se muutama kalja ja kotia? Kyllä. Yes, tehdään näin. Oh my god, onks ne meidän opettaja? Keissi on nyt semmonen, että parkkipaikat pitää luovuttaa oppilaille. Vihaa sinä! Poissaoloja pitää olla nolla. Vihaan kun jengi käyttää ChatGPT:tä. Niinpä. No nyt on se keissi, että kaikki saa häärän. Taasko täällä helvetti? Mitä vittua täällä tapahtuu? Siis, miten sä jaksat noin hyvin? Mitä sä noin positiivinen koko ajan? Älä kerro muille, mutta mä käytän peukkua. Selvä. Joo, jättebra, jag kan vinna. Mitäs mieltä te olette näistä meidän tulevista kokelaista? Tuolla on ainakin tällainen vihanaava Antti Pynnönen. Pitäisi olla kovasti kunnossa. Se on maalivahti, kenttä paljon pienempi. Ei jos kovat odotukset tullut. Maalivahti? Ei tää kyllä pituuden pärjäisi millään. Ja sit tuolla on toi 0600, että korvausteemäisessä tulossa saapi nähdä, että pääseekös perille. Viime kokeessa oli tunnin myöhässä. Voi olla, ettei enää ollenkaan. Entäs sitten? Mitä mieltä oot tästä meidän 1323 Pähkinäsaaren Rauha kapteeni kuulemma? No en tiedä. Ulkonaan perusteella ainakin paikallisen kuppilan kantaa asiakas, että ei riitä fysiikka täällä. Onnilainen se kuitenkin. En usko, että pääsee pitkälle. Ruotsi se kuulemma puhuu. Ja se kielitaitokaan täällä oikein auta. Tosin meillä on täältä ruotsalainen Ooki. Siitä ei kyllä minkäännäköisiä odotuksia muuta kuin että ruotsia puhuu. Saappi nähdä sitten, että miten pärjää. Ei oo kyllä silläkään kovat odotukset. Ehkä se nokon voimalla pääsee. Niinpä. Tervetuloa Motivaatio Montulle. Täältä loppuu kaikilta fysiikka. Kokelaiden tulee suorittaa kyseinen tehtävä onnistuneesti, päästäkseen kurssin hyväksytysti läpi. Tehtävänä on tuhota teidät henkisesti ja fyysisesti. Eli tehtävän nimi on se, että menette tän mäen ylös ja alas niin monta kertaa kuin me teille sanotaan. Niin jo, ja älkää loukkaantuko, että terkkari tulee vasta ensi viikolla. Mennään! Ei hitto, mä just muistin, että mulle pitää lähteä Haminaan yrijutoille. Jaha. Lähes kotias sitten. Kokelaat ovat suorittaneet tehtävää jo 1,5 tuntia. Hei anteeksi. Mun pitää lähdä mun rakkauden perään. No, lähde sit. Varmasti. Helvettiin. Maitohoppakäyminen. Tää oli nyt sun osalta sen verran heikko suoritus, että unoha sitten. Te olette nyt suorittaneet tän leirin onnistuneesti. Tästä alkaa teidän lukioura. Nytkö tää vasta alkoi?
Voisin. Mitä vittua täällä tapahtuu? Onko sulla semmonen hymy, semmonen ei suuhymy? Just toi! Mitäs toi Intian kansantalouspolitiikka? Menkää tonne päätyy vaikka saatana! Joo. Voitko suorata niin huonosti? Tekis meille jotain banaania. Voi himputti. Oli hyvä video, kattosin uudestaan. 6/5.